Setäilyvaara. Tämän podcastin kuuntelu voi altistaa setäilylle. Mä muistan mun lapsuudessa 80-luvulla pikkun nassikkaa tämmönen urheiluhullu, niin se oli aina se niin kuin päivän pyhä hetki ja juhlahetki oli katsoa urheiluruutuja siellä. Hyvin ruskettunut Juha Jokinen kertoi, että mitä urheilumaailmassa on tänään tapahtunut ja mä aina tapitin silloin alle 10-vuotiaana urheiluruutuja ja urheilulähetyksiä ja mä mietin aina niistä urheilutoimittajista, että vautsi miten siisti ammatti, että ensinnäkin ne pääsee kaikkia noita supertähtiä tapaamaan ja matkustaa eri paikkoihin ja sitten mä mietin, että osaakohan noi urheilutoimittajat kaikkia noita lajeja urheilla itse, koska ne tietää näköjään kaikesta kaiken ja nyt meidän toisen tuotantokauden ensimmäisen jakson mullakin saatu tänne vieraaksi ihan oikea urheilutoimittaja, media-alan multitalenttia, ihminen, joka vierailee suomalaisen Motorsport-kansan olohuoneessa viikonloppuisin F1-lähetyksissä. Mervi Kallio, tervetuloa. Kiitos. Onpa mukava olla täällä. Kiitos, Erna. Tätä on odotettu. Onko? On. Hei, ihan kaikki meidän kuulijat ja katselijat ei sua kuitenkaan vielä tunne. Niin otapa semmoinen lyhyt esittely, että kuka sä oot ja miten sä oot tähän tuoliin päätynyt? No, miten mä oon tähän tuoliin päätynyt? Sitä me ei ehkä pitää kysyä sulta, mutta mä oon Kallion Mervi, maalaistyttö Loviisasta, joka on muuttanut urheilun perässä Helsinkiin alun perin ja urheilu on mun intohimo ollut aina, paitsi että mä oon seurannut urheilua, mä oon aina myös tykännyt itse sportata ja mä elän isolla tunteella, aina jotenkin heittäydyn asioihin aika sille kaikki all in, että se on niinku kaikki tai ei mitään ja niin kuin sanoit, on urheilutoimittaja ja on superkiitollinen ja onnekas, että saan tehdä tätä työtä ja on saanut jo tässä kohtaa elämältä paljon enemmän kuin mitä ikinä olisin uskonut toivoa. Sen huomaa, kun katsoo sun työtä telkkarissa, mutta sitten kun katsoo vaikka sun sosiaalista mediaa tai jotain, kun sä sanot, että sä oot urheiluhullu ja tälleen, niin sä niin kuin todellakin elät sillä tavalla, että sä et vaan niin kuin sano, että sä oot kiinnostunut urheilusta, vaan sä oot joko tekemässä urheilulähetystä tai jotain muuta urheiluun liittyvää juttua, tai sitten sä oot hiihtoladulla, tai sitten sä oot juoksemassa tai pelaamassa tennistä tai jotain muuta tämmöistä näin. Onko tämä ollut siis sieltä Loviisasta ja sun lapsuudesta, ihan niin kuin lapsuudesta lähtien tämä urheilu ja liikunta sulla niin kuin koko ajan? On se ollut. Että 3-vuotiaana, kun sai mennä Loviisan naisvoimistelijoihin, niin mä olin siellä heti 3-vuotiaana satujumpasta lähtien ja siitä asti on aina urheilu ja on tykännyt tosi paljon aina, niin kuin, että varsinkin mun äiti oli tosi tai on todella sporttinen vieläkin ja hänen innoittamanaan niin aina jotain, niin kuin, jotain urheiltiin ja juostiin ja hiihdettiin ja se on ollut niin kuin koko elämän, että se on niin kuin, liikunta on mulle elämäntapa ja ollut aina ja se on sama kuin pestää illalla ja aamulla hampaat, niin se on ihan yhtä luonnollista, että siksi mä aina välillä ihmettelen, kun ihmiset sanoo, että mulla ei ole aikaa urheilla, niin vaikka mulla on ollut elämä tosi hektistä moneenkin vaiheeseen ja on välillä vieläkin, niin mulla on aina aikaa urheilla. Et jotenkin mä löydän sen, mä nipistän okei, mä en tiedä, onko se hyvä asia, että nipistää yöunista, mutta jostain mä löydän aina sen ajan edes vähän urheilla ja saada sen hienpintaan ja se on niinku, siitä mä saan energiaa. Niin, no ei tietenkään pidemmän päälle aina voi yöunista nipistää, mutta toisinpäin ajateltuna, niin sun pitää kuluttaa energiaa, että sä saat energiaa. Semmoinen pikkuväsymys on monille tekosyy olla liikkumatta ja toisille taas se on syy nimenomaan liikkua, että saa sitä virtaa. Ja mitä paremmassa kunnossa oot, niin sitä kevyemmältä se raskaskin arki tuntuu. Että sitä voi ajatella monella tavalla. Että tämä on ikuisuuskysymys, mitä sanoit äsken, ja semmoinen ikuinen riida- ja väittelyaihe myös toi ajankäyttö, että kuinka pitkälle se on priorisoinnista kiinni ja kuinka paljon se on sitten ympäröivistä niin kuin ulkoisista tekijöistä. Kyllä. Mutta kyllä meillä aika lailla kaikilla on kuitenkin vastuu ja vapaus päättää, mitä me elämässä Kyllä. Ja silleen, että ehkä se on niin kuin, että joillekin ihmisille se tulee luonnostaan ja se on niin kuin, että mulle mä nautin siitä. Se on mulle niin kuin, se on vähän niin kuin huume. Että se tuo mulle hyvän olon, mutta mä tiedän, että ei se kaikille ihmisille. Jollekin ihmisille se on musiikki, se on joku muu asia, mikä tuo sen energian ja silloin se liikunta ei tunnu niin, kuin, niin helpolta lähteä tai se ei tunnu niin kuin, se ei kutsu luokseen samalla lailla. Juuri näin, että kullakin on omat harrastuksensa, että
Et liikkuahan kannattaa siis ihan terveyden ja suorituskyvyn ja hyvinvoinnin takia, Kyllä. mutta ihmisillä on erilaiset tavoitteet ja erilaiset harrastukset ja se on ihan fine. Että Kyllä. Kaikkien tarvitse mitään himourheilijoita olla tietenkin. Kyllä, mutta varsinkin matkustamista kun ajatellaan, niin en mä jaksaisi noita pitkiä lentoja, aikaerorasitusta, kaikkea sitä, mitä se matkustaminen tuo mukanaan, jos mä en pitäisi sitä huolta ja liikkuisi. Et silleen on onnekas, että se liikunta on luonnollisesti tulee mukana. Joo, toi onkin yksi kysymys, mikä mulla onkin tuossa odottamassa vähän, tai siis liittyen tuohon sun toimittajan työhön ja tuohon niinku, kun se sisältää paljon sitä matkustamista ja sitten, että miten sen kanssa jaksetaan niin sanotusti. Palataan siihen kohtaan. Kun sä lähdit sieltä Loviisasta, niin oliko se näin, että sä sieltä lähit Mäkelärinteen urheilulukioon? Joo, Helsinkiin? Kyllä. Mä pelasin jalkapalloa Loviisan Riennossa ja sitten mä olin yhtenä silloin 9-luokan talvilomalla. Mä olin tällaisessa maajoukkuekatsastusleirillä, missä Jutta Rautiainen veti sitä leiriä. Ja mä en edes tiedä, miten mä oon sinne päässyt, koska mä en todellakaan. Mut on palkittu usein niin kuin tsempparina ja sinnikkäänä tunnollisena harjoittelijana, mutta mä en ollut kauhean lahjakas. Ja mä olin siellä ja silloin Jutta Rautiainen, eli Pasi Rautiaisen sisko, joka on myöskin valmentaja, niin sanoi, että Mäkelärinteen lukiossa on sellainen tilanne, että naisten jalkapallo, se valmennusryhmä on vaarassa, että se lakkautetaan, koska silloin naisjalkapallo ei ollut niin korkealla ja ei niin suosittua. Että jos kenestä teistä tahansa tuntuu, että haluatte, että teitä voisi kiinnostaa se paikka siellä Mäkelärinteen lukiossa, niin hakekaa sinne. Ja silloin oli niinku semmoinen, Mäkelärinne oli ensimmäisiä urheilulukioita ja luokaton lukio, ja sitä pidettiin niinku todella semmoisena elitistisenä lukiona ja vaikea päästä. Ja silloin oli vähän tämmöinen niinku mä muistan, leima. 90-luvulla. 93 mä aloitin siellä. Ja sitten mä ajattelin, että mä haen ihan poskoi, että mä kokeilen ja en mä kuitenkaan sinne pääse. No sit mä pääsinkin ja sit mä oon ainoa lapsi ja mun vanhemmat oli vähän se, että no okei, että meinaat sä nyt lähteä. Ja sitten mä mietin, että uskallanko mä lähteä ja Helsinkiä, en mä oikein tunne sieltä ketään. Ja sitten mä ajattelin, että no jos en mä nyt lähde, niin sitten mua kaduttaa ehkä joskus se. Niin. Ja sitten mä lähdin ja eka vuoden podin ihan hirveät koti-ikävää ja puhelinkopista. Ei ollut silloin puhelinta siellä mun kämpässä, eikä varsinkaan kännyköitä. Ja podin kauheat koti-ikävää. Puhelinkopista soitteli äidille ja no sit hankittiin mulle lankapuhelin sinne, että mä pystyin ne sieltä soittaa. Ja sitten mä muistan äiti sanoi, että jos susta yhtään tuntuu siltä, että se käy niinku liian rankaksi, että se on niinku liian rankkaa siellä ja sulle ei ole niinku sitä turvaverkkoa ja näin, niin aina sä voit palata Loviisaan. Sitten mä en varmaan tule maitojunalla kotiin, että tämä vedetään vaikka miten. Ja no sitten kun mä sain ystävystyin ja sain kavereita ja näin, niin sittenhän kaikki oli paljon helpompaa tietenkin, mutta joo, se oli makea. Tykkäsin olla siellä tosi paljon ja mä uskon, että silloin oli myös iso merkitys siitä, että mä oon nyt tässä. Että mä uskalsin silloin lähteä, mä uskalsin heittäytyä siihen, vaikka se oli tuntematon, vähän pelottava. Mä olin ollut aika semmoinen koti-ihminen niin kuin silleen, että mulle niin kuin perhe oli tosi tärkeä. Ja sitten ehkä se suurin asia, mikä silloin tuntui, että jäi kaipaamaan, on se, että kun kaverit meni niin kuin äidin ja isän ja meni kotiin ja siellä oli niin kuin perhe ja äiti teki ruuan ja kaikkea, niin mä menin aina yksin. Niin. Mulla oli se yksiö siellä Koskelassa ja siellä mä asuin, mutta se kannatti tehdä. Niin, no, on sun työuralla ollut sen jälkeen monia muitakin tilanteita, milloin sä oot lähtenyt vähän niin kuin kokeilemaan semmoista suurta tuntematonta tai joutunut vähän niin kuin ottamaan tuommoisen rohkean askeleen, että ei ainakaan ihan mukavuusalueella. Niin. Mitä lukion jälkeen tapahtuu? Lukion jälkeen mä pohdin siinä, että mitä mä alan tekee isona ja tuntui, että kaikki haki oikeikseen, kauppikseen tai lääkikseen. Ja sitten mä olin silleen, että okei, mikä noista olisi niin mun juttu, ei oikein mikään, mutta sitten mä olin silleen, että no ehkä oikein, se kuulosti niin kivalta ja ajattelematta ollenkaan, että en mä ole yhtään semmoinen lukija-pänttäjä tyyppi ja en mä ole niin mä oon enemmän tekijä kuin lukija. Ja sitten mä ajattelin, mun yksi kaveri haki Valtsikkaan lukea viestintää. Mä että okei, mä haen sinne. Että mä olin aina tykännyt niinku kirjoittaa ja mä olin hyvä äidinkielessä ja mä tykkäsin niinku siitä, että se jotenkin vei mennessään. Ja mä ajattelin, että no okei, sitä. Sitten jotain olisi kiva tehdä urheilun liittyen, mutta mitä se voisi olla, että en mä oikein tiedä, että en mä halua valmentaa, en mä halua liikunnan opettajaksi enkä ohjaajaksi, että mitä se voisi olla. No sitten olin niinku naisurheilutoimittajia jo silloin muutamia ja
mä ajattelin, että no semmoinen urheilutoimittaminen voisi olla niin kuin makea juttu. Että jos mä haluan lukea viestintää ja sitten alkaisi suuntautua niin kuin urheilutoimittajan suuntaan, mutta mä en päässyt silloin ekana vuonna sinne Valtsikkaan. Sitten mä lähdin au pairiksi Englantiin, tulin takaisin, pyrin uudestaan Valtsikkaan, jäin ihan, oliko 0,5 pisteen päähän niin kuin siitä paikasta, mikä toisaalta nyt tuntuu, että no onneksi mä jäin, koska se olisi ollut ihan liian teoreettista ja ihan niin kuin liian semmoista niin kuin akateemista mun luonteelle. Ja sitten kun mä en päässyt sinne, mä pyrin vaan ihan mistä tahansa voi lukea viestintää. Ja sitten mä päädyin Espoon-Vantaan ammattikorkeeseen lukea yritysviestintää. Ja sitten sieltä valmistuin tradenomiksi ja pääaineena tai suuntautumisvaihtoehtona oli tämä yritysviestintä. Sitten sekin oli vähän se, että no ei tämä ole oikein se mun juttu. No sitten Vierumäellä alkoi tämmöinen urheilujournalismin koulutusohjelma, 1,5 vuotta, missä piti olla jo joku tutkinto alla. Ja mulla oli tämä tradenomin tutkinto. Joo. Ja sitten myös kokemusta niin kuin toimittajan työstä. Ja mä olin friikkuna kirjoittanut muutamiin fitnesslehteen ja tällaisiin niin kuin muutamiin lehteen niin kuin vaan tyrkyttänyt ja laittanut, niin kuin, että voinko mä kirjoittaa ja mä tykkään kirjoittaa ja voisinko mä tehdä ilman mitään koulutusta. Tosi kiitollinen niille ihmisille, jotka antoi mulle sen mahdollisuuden silloin. Että vaikka mä olin ihan niin kuin, että mulla ei ollut mitään taustaa, niin antoi mun kirjoittaa sinne lehtiin ja sain sitä kautta kokemusta ja pystyin osoittamaan, että mulla on kokemusta. Ja sitten pääsin sinne kouluun Vierumäelle opiskelemaan urheilujournalistiikkaa ja sitten sieltä käytiin se ja samaan aikaan mä olin lentoemäntänä, työskentelin. Joo. Eli tämä lentoemännän työ, sehän on semmoinen työ, minkä ainakin käsittääkseni moni aloittaa sen vähän niin kuin opiskelujen ohella tai semmoisen ajatuksena, että se on ainakin opiskelujen aikainen tämmöinen duuni. Kyllä. Mutta se on myös semmoinen ala, joka niin kuin vie aika paljon ihmisiä mennessään. Kyllä. Että tosi moni sitten niin kuin innostuu siitä ja rakastuu siihen. Ja toki jos tykkää matkustamisesta, niin kuin sinäkin aivan ilmeisesti tykkäät, niin se varmaan sopii sulle aika hyvin. Kyllä, ja siis sen takia kai lentoemännissä on, siellä on juristeja, kauppatieteilijöitä, pappeja, opettajia, sairaanhoitajia. Siellä on vaikka mitä, koska moni lähtee sinne, niin kuin sanoit, kesätöihin tai opiskelujen ohella tekemään sitä työtä, koska siinäkin on niin kuin vuorotyö mahdollistaa paljon asioita. Niin. Ja sitten ennen varsinkin pystyy aika paljon vaikuttamaan siihen omaan työvuorolistaankin, että pystyy sitten niinku opiskelemaan samaan aikaan. Niin mutta se vie mennessään. Mä rakastan olla ihmisten kanssa ja se jotenkin, että saa olla ihmisten kanssa ja siinä työssä sai olla. Ja mä rakastan jotenkin asiakaspalvelu. Ammatit ja asiakaskohtaamiset on tosi lähellä mun sydäntä. Niin kuin mä oon myös hyvin kriittinen asiakas, koska mä oon tehnyt sitä asiakaspalvelutyötä. Mä tiedän, mitä on hyvä asiakaspalvelu ja mitä se niin kuin vaatii. Ja nyt tietenkin, kun oon matkustanut paljon itse, vielä enemmän kuin aikaisemmin, niin nyt musta tuntuu, että vitsi mä olisin vielä parempi lentoimenta nyt, kun mä tiedän, niin kuin, että mitä se asiakas oikeasti siinä penkissä haluaa. Minä vuonna sä lensit ekan lennon ja minä vuonna viimeisen? 99 lensin ekan lennon ja 2016 viimeisen lennon niin kuin lentoemäntänä. Eli 2016, siitä on nyt 8 vuotta aikaa, eli melkein siihen asti, kun sä aloitit F1-toimittajana. Kyllä. Itse asiassa, kun mä aloitin F1-toimittajana, niin mä olin vielä virkavapaalla Finnairilta ja sitten sen 1 vuoden jälkeen niin sitten mulle tuli soitto mun esimieheltä, että nyt sun pitäisi tehdä päätös, että mitä sä oikein meinaat tehdä. Ja mä olen se, että älä pakota mua tähän, mä en halua jättää kumpaakaan. Ja itku silmässä allekirjoitin sitä irtisanomisilmoitusta Finnairille ja mun mies vielä sanoi, että eihän sun ole pakko lähteä sieltä, jos se on noin vaikeaa, kun mä en pysty tähän, mä rakastan sitäkin työtä. Ja sitten se oli se, että nyt että sulla on valinta, että sä jatkat joko Formula 1-toimittajana tai sitten sä jatkat lentoimentänä. Ja sitten mä olin se, että okei, että F1-toimittajan hommaa, niin mä oon opiskellut sitä varten ja sitä voi tehdä vain yksi tyyppi Suomessa kerrallaan, että siinäkin saa lentää, mutta ei tarvitse tehdä yhtä aikaa asiakaspalvelua. Niin. Ja se oli ihan oikea. Siis se tuntui silloin vaikealta päätökseltä, mutta se oli ihan oikea päätös. Kyllä mä ymmärrän. Ja tietysti pitkä aika, siis mitä sitä tulee, 16-17 vuotta. Kyllä, ja ihania ihmisiä sielläkin. Niin, siis ystäviä tulee tietenkin. Kyllä. Monessako maassa sä muuten oot käynyt? Onko sä laskenut? Mä oon joskus laskenut, kun mulla kysyttiin johonkin juttuun, niin olisiko ollut, nyt jos mä en ihan väärin muista, niin 76. Joo. Ja sen jälkeen on tullut vielä Katar lisää. Niin. Oot sä aika paljon ehtinyt paljon. Niin. Mainitsit sun miehen tuossa sivulauseessa, niin tähän ootte ollut ihan teinistä lähtien yhdessä. Mä olin 15, hän oli 19. 15. Se ei kai nykyään enää olisi mahdollista. Niin, mutta siis ensimmäiset treffit silloin ja
tenniskentällä eka treffi. No totta kai. Urheilu pitää siihenkin sotkea jollain tavalla. Kyllä. Harvinaislaatusta. Me tullaan perässä, meillä on vasta 17 vuotta, niin me ollaan ihan niin kuin nuori pari vielä. Alkutaipaleella. Joo, kyllä. Hei, toimittajaksi, sä mainitsit sen Vierumäellä opiskelit. Valmistuttaako siitä suoraan jotenkin valmiiksi urheilutoimittajaksi? Tai oliko sulla sen jälkeen vielä jotain, vai siirrytkö sä saman tien työelämään? No sieltä siis sieltä se ei ole tutkinto, vaan se on erikoistumisopinnot ja sen takia pitää olla joku vähintään ammattikorkeakoulututkinto alla. Aivan, niin just se oli niin kuin jatkoksi. Joo, mutta periaatteessa niin kuin että sit sä oot urheilutoimittaja, että samalla lailla ehkä kun nyt on Laajasalon opisto ja HEO, tällaisia vastaavia, mitkä kestää onko vuoden, niin sitten sieltä valmistuu urheilutoimittajaksi tai saa niin kuin valmiudet siihen. Ehkä se ei ole mikään tutkinto, en ole ihan varma, onko se tutkinto, mutta mutta sitten mulla kävi niin onnekas, että mä jatkoin sitä lentämistä ja sitten Kikka Pohjaväreltä, joka oli meidän koulutusohjelmajohtaja siellä Vierumäellä, niin häneltä Timo Ylitalo, joka veti Elixir-nimistä ohjelmaa, semmoista ehkä muistatkin. Muistan hyvin. Niin Timolta oli kysytty, tai Timo oli kysynyt sieltä Vierumäeltä Kikalta, että olisiko sulla ketään sellaista opiskelijaa, joka haluaisi tehdä keikkaduunina Elixirissä töitä, että pääkaupunkiseudulla pitäisi asua ja heille ei ole tarjota kokopäiväistyötä, mutta niinku keikkatyötä. Ja sitten Kikka oli ajatellut, että no hei, että Mervi voisi olla sopiva, että se tekee lentoimännän duuneja edelleen ja silleen, niinku, että se voisi sopia tuohon niinku hommaan. Ja sitten mä menin sinne ja mä olin sen 4 vuotta niinku osa-aikaisena, tein vähän kaikkea. Pieni tuotantoyhtiö, niin kaikki teki vähän kaikkea siellä ja sain niin kuin huippuammattilaisten kanssa tehdä töitä ja opin siinä totta kai tosi paljon. Sitten mä olin jossain vaiheessa lähettänyt vaan Maikkarille vapaan hakemuksen, vaan semmoinen, että jos te joskus tarvitte ja näin, niin olen täällä olemassa. Niin, eli sä et hakenut mitään tiettyä paikkaa? En. Okay. Ja sitten se meni ihan hauskasti, että no sitten mä irtisanouduin sieltä Elixiristä, mä olin ollut siellä jo 4 vuotta ja sitten 2 päivää sen jälkeen, kun mä olin irtisanoutunut, niin soitettiin Maikkarilta, että me ollaan nyt rekrytoimassa ihmisiä, että sä oot lähettänyt tänne hakemukseen, tuut sä haastatteluun. Ja sitten mä olin haastattelussa, Tatu Lehmuskallio, Jani Uotila haastatteli mua ja sitten mä sain tietää, että mut on valittu. Ja siinäkään vaiheessa mä en vielä tiennyt, että kun mä olin sitten ihan innoissani, että mä oon päässyt Maikkarille töihin, niin kaverit kysyivät, no mitä sä rupeat tekemään siellä? Mä oon, ei mitään hajua, että varmaan menen nettiin kirjoittaa jotain juttuja, että en ole sopinut yksityiskohdista, mutta on ihan innoissani. Ja sitten meni vähän ajan päästä muutaman viikon kuluttua sopiin niin kuin yksityiskohdista ja silloin siellä oli yksi urheiluankkuri jäänyt pois just silloin ja sitten Jani Uotila kysyi, että kiinnostaisiko sua niin kuin tehdä urheiluankkurin hommia ja sitten mä en ollut ikinä ajatellut rehellisesti sanoa, että mä olisin niin kuin kameran edessä ja jotenkin mä olin niin kuin ajatellut, että mä tein jotain niin kuin kameran takana pitkiä dokumentteja ja jotenkin semmoinen niin kuin visio päässäni ja sitten mä olin, että apua, että olisiko musta siihen. Ja sitten mä mietin, että no hitsi, että jos mulle tällaista mahdollisuutta tarjotaan, niin mä tartun siihen. Ja mä tiedän, että mä olin umpisurkea alussa ja sitten muhun tietyt ihmiset usko ja antoi mulle mahdollisuuden, kun musta tuntuu, että nykyään kaikki nuoret on niinku supervalmiita esiintyjiä, niin mä en ollut mä oon kyllä niinku tehnyt aika kovan duunin, että kun joskus ihmiset on silleen, että vitsi, sulla on ollut makea elämä ja sä oot saanut kaikkea ja sä oot saanut tehdä kaikkea, niin mikään ei ole tullut ilmaisiksi. Niin, se on helppo tänä päivänä ajatella, että kun sä nyt oot tommonen noin hyvä esiintyjä, mutta ei se ollut niin. Ei se ollut ja mä muistan, eikä ollut Instagramia, minkä kanssa harjoitella. Ei ollut mitään, minkä kanssa harjoitella. Ja silloin ajateltiin, että jos olisi itse puhunut kameralle, niin se olisi todella itsekästä ja narsistista. Että puhuu itse kameralle ja nauhoittaa sitä. Mutta sitten mä tiedän, että Tatu Lehmuskallio mulle myöhemmin sanoikin, että hänellekin tultiin sanoa, että ei tosta tuu mitään. Ja sitten Tatu oli sanonut, että antakaa sille aikaa, että kyllä se tästä. Niin kuin, ja oliko Tatu tuottaja? Tatu oli koko urheilun päällikkö. Ja Jani Uotila oli silloin tulosruudun päällikkö. Ja sitten nyt kun mä vaihdoin Viaplaylle, niin Tatu ja Janin kanssa, molempien kanssa juttelin niin kuin tästä maikkariajasta. Ja mä kysyin Janilta, että miksi te palkkasitte mut, koska mulla ei ollut mitään niin kuin kokemusta, niin vankkaa kokemusta. Niin sitten Jani sanoi, että no pari asiaa, mitkä oli tärkeitä. Sä et kysynyt palkkaa, sä et kysynyt, että eihän mun tarvitse viikonloppuna tehdä töitä. Sä et kysynyt työajoista, etkä palkkaa. Susta vaan paistoi se, että sä haluat tehdä ja se into tehdä. Ja se on ehkä se, mikä niinku,
ihmisillä, jotka aidosti haluaa tehdä urheilun parissa tai missä tahansa, että niin kuin tärkeintä ei ole se paljon, sä tienaat varsinkaan alussa, vaan se, että sä pääset tekemään kaikkea. Ja mäkin tein ihan kaikkea. Mä otin kaiken vastaan, mitä ikinä tarjottiin, koska mä halusin vaan oppia. Ja mä ajattelin, en mä koskaan niin kuin miettinyt, että laskenut työtunteja tai muuta. Et mä olin vaan jotenkin innoissani siitä, että vitsi, muun luotetaan. Mä saan tehdä tällaistakin ja mä kokeilen totakin. Ja mä oon niin kuin tehnyt ihan kaikkea niin kuin sähketoimittajasta, eli kuvittanut niitä sähkeitä, niin kuin ihan kaikkea saanut tehdä. Niin se on niin kuin auttaa ymmärtää sitä kokonaisuutta. Joo. Teikö sä silloin alussa Maikkarilla Huomenta Suomeen? Joo, Huomenta Suomen sitä niin kuin urheiluosiota. Ja sitten jossain vaiheessa tein myös niin kuin Maikkari, niin kuin Huomenta Suomen sitä ohjelman juontamistakin. Niin kuin, olisiko tehnyt 2-3 vuotta niin kuin viimeisiä vuosia. Joo. Joo, se oli kivaa kanssa. Uutisankkurina sä et ollut. Ei, uutisankkurina, joo. Eli sitä studion emännöintiä tietyllä sitä tavalla jo silloin, mikä on sitten tullut aika tutuksi tuolla formulapuolella. Kyllä. No niin, Pöllölaaksoon silloin, ja montako vuotta sitä Maikkaria kesti? Mä menin 2008 ja sitten mä lähdin 2022, eli 14 vuotta. Joo. Aika pitkään. No siis jos miettii nykyihmisellä, niin hyvä, jos 5 vuoden työurasta puhutaan niin kuin samalla työnantajalla, niin sekin on jo pitkä. Eikö? Ainakin musta vaikuttaa siltä, että tosi moni vaihtaa. Pois lukien minä, joka on ollut yrittäjänä 23 vuotta. Niin, mutta sekin on makea. Yrittäjänä on kivaa myös, eikö on siinä hyvätkin puolessa. Kyllä. Okei. Sitten yksi kaunis päivä, niin mikin tuulisuojassa vaihtui logo Pöllöstä Viaplayksi. Kyllä. Paljonko tästä nyt on aikaa? Muutama vuosi? 2 vuotta, joo. Vuotta. Nyt on niin kuin 3. kausi Viaplayn leivissä. Joo. Elikkä Maikkari lopetti F1 tekemisen ja sä olit silloin, teikö sä pelkästään F1 silloin? Ei, silloin mä tein myös tulosruutua. Tulosruutua myös, joo. Ja sitten sen jälkeen Viaplay osti oikeudet ja kaappasi sinut ja muutama osin työkaverinkin ilmeisesti. Kyllä. Samaan aikaan Viaplaylle. Joo. Mä olin jo päättänyt silloin, että okei, että kun se tuli aika pari vuotta etukäteen, saatiin jo tietää, että Maikkari ei jatka oikeuksia. Ja mä olin jo päättänyt, että en mä niin kuin missään nimessä sitten. Tämä on sitten tässä, että tämä oli hyvä periodi. Mä oon oppinut paljon Formula 1 ja näin, että tämä oli hyvä. Mutta sitten Ville Klinga soitti ja sai mut vakuuteltua ja houkuteltua. Se oli kiva puhelu ja sitten mun tuli semmoinen olo, ja sitten oli ollut covid-aika, että ei oltu matkustettu kisoihin niin paljon, niin sitten mun vähän tuli se, että vitsi, olisi nyt makea mennä vielä varikolle, ja kiva on ollut täälläkin, niin kuin, että tykkään kyllä tosi paljon työstä, ja meillä on mahtava porukka, ja tietenkin ehkä vähän pienempää erilainen organisaatio, mutta ihan huipputyyppejä, samoin kuin Maikkarillakin, että ihmisethän aina tekee sen, että onko hyvä olla jossain, niin tuollakin on niinku ihan mahtavia ihmisiä ja semmoinen yhdessä tekemisen meininki, niin se on tosi tärkeää, että mä oon viihtynyt ihan valtavan hyvin sielläkin. Joo, toi on aika paljon semmoista urakkaluontoista tiimityötä. Ihan sama kuin meillä vaikka rallycrossissa, kun me matkustetaan MM-sarjassa ja mennään paikasta toiseen, niin tavallaan samojen ihmisten kanssa matkustetaan, ollaan paljon niin kuin lähekkäin ja pitkiä aikoja ja väsyneitä ja on kaikenlaisia hankaluuksia ja muita, niin sitä pitää oikeasti tykätä aika paljon, että sitä jaksaa tehdä, että se ei ole semmoista niin kuin virkamiesmäistä työtä. Kyllä. Mä en tiedä, miten sä koet tuo F1, mutta mä niin kuin koen esimerkiksi rallycrossissa tuolla, kun mä Niklaksen mukana matkustan ja autan, niin mä en edes pidä sitä työnä. Niin. Siis se tuntuu siltä, että se on vaan niin kuin jotenkin niin siistiä olla siinä mukana. Niin. Ja silloin se on, kun sä tykkäät siitä, että se ei tavallaan niin kuin mikä tahansa, mikä on sulle intohimo ja sä tykkäät siitä, niin sehän ei tunnu työltä. Että on se sitten valmentaminen tai on se sitten mikä tahansa, tai oot sä ydinfyysikko tai teet niin kuin mitä tahansa aivokirurgi, mikä tahansa, että sä saat kiksejä siitä, kun sä saat tehdä tai sä saat tehdä sitä omaa duunia ja juttuja ja niiden ihmisten kanssa, niin silloinhan se ei tunnu työltä. Ja joskus mä sain joku viesti jossain Instagramissa joltain mun seuraajalta, että sulla on niin helppo elämä, että sä käyt vaan tuolla Formula 1, vapaa-ajat sä vaan treenaat ja käyt kasvohoidossa. Okei, totta, mun elämä on ehkä jotain muutakin, mutta Noniin, nyt päästään kätevällä aasisillalla siihen, niin kuin itse siihen F1-toimittajan työhön, että niiden kasvohoitojen välissä, niin mitä kaikkea sä teet? Elikkä määrittelisikö sä itsesi nyt enemmän varikkotoimittajaksi vai studioemännäksi, tai mikä on sun
merkittävin rooli, tai miten sä koet? Niin kuin, mä itse näen sut varikkotoimittajana. Varikkotoimittajaksi mä itse miellän, mutta nyt esimerkiksi tänä vuonna, kun me ei matkusteta niin paljon, niin mä oon myös studiossa, mikä on ihan mahtavaa, että mä saan myös pitää yllä sitä taitoa, koska se on hyvin erilaista. Ne on kaksi hyvin erilaista roolia ja hyvin erilainen työympäristö, mutta niin kuin se varikkotoimittajan rooli ja se, että mä saan mennä siellä ja haastatella ja tehdä, niin se on niin kuin se, mistä mä saan kaikista eniten kiksejä. Kuinka paljon sillä pitää käyttää kyynärpäitä ja olla? Siis sunhan pitää olla tosi, jos ei nyt aggressiivinen, niin tosi suoraviivainen ja päättäväinen siellä, koska ihmiset ja tilanteet menee nopeasti ohi ja siellä on 100 muuta, jotka haluaa kanssa haastatteluja aikaan 10 sekuntia. Niin kuinka paljon siellä pitää niin kuin ihan oikeasti vääntää, että saa ne haastattelut tehtyä? No siellä on, niin kuin, kun kaikki tehdään sitä samaa työtä ja sitä pitää tehdä ensi viikonloppunakin ja sitä seuraavana viikonloppunakin, niin pitää olla niin kuin, totta kai niin kuin muut huomioon ottava. Mutta on totta se, mitä sanot, että pitää olla tosi päättäväinen. Että siellä ei, niin kuin siellä ei mietitä, että mennäänkö vai ei. Pitää kehdata kysyä. Että siellä pitää mennä vaan suoraan niihin ja siinä ei niin kuin, ujostella ja siinä mennään niin kuin, ja välillä just Henkan mun kuvaajankin kanssa, niin mä vaan sanon, että nyt mennään, tuu, ja se tulee niin kuin perässä, ja mä saatan aloittaa sen haastattelun jo ennen kuin Henkalla on edes kuvakondiksessa, eikä se haittaa, koska se tavallaan kuuluu siihen, niin kuin se tuo vaan sitä hektisyyttä. Näkee, että se otettiin lennosta. Että se otettiin lennosta, ja että semmoinen päättäväisyys, ja sitten ehkä semmoinen niin kuin tietynlainen, ehkä se kasvaa sitten siinä, kun on vuosia nyt tehnyt, niin on saavuttanut ehkä tietynlaisen luottamuksen ja kunnioituksen niin kuin myös esimerkiksi tallipäälliköiltä, jota paljon haastatellaan siellä, että tavallaan että osaa kysyä myös ja uskaltaa kysyä myös semmoisia vaikeampiakin asioita, koska ne tietää, että en mä kysy niitä siksi, että mä haluaisin olla kusipää, niin kuin vaan siksi, että ne on ne kysymykset, mitä meidän katsojat haluaa tietää. Mä edelleen koen, että mä oon asiakaspalvelutyössä, koska mä palvelen meidän katsojia. Mun pitää pystyä välittämään ne tunnelmat, mun pitää saada vastaukset niihin kysymyksiin, mitä siellä kotisohvalla mietitään, että miksi. Ja mun pitää niin kuin, tajuta kysyä ne kysymykset, että se kokonaisuus pysyy mielenkiintoisena ja ihmiset jaksaa katsoa niitä lähetyksiä. Joo. Minkälainen on sun tyypillinen työpäivä F1-kisa viikonloppuna? Siis silloin, kun ollaan paikan päällä siellä kilpailutapahtumassa. Otetaan nyt vaikka lauantai, joka on aika ajopäivä. Mitä siinä niin kuin käytännössä tapahtuu? No mä oon jo perjantaina, kun ollaan seurattu treenejä, sitten seurataan niitä, että mitä tapahtuu, sitten kuskit haastatellaan perjantaina treenin jälkeen, ja me ei tehdä kaikki kuljettajatreenejä silloin perjantaina, mutta sitten mä aina perjantai-iltana tai lauantai-aamuna viimeistään, niin mä kuuntelen, että mitä kaikki kuljettajat on sanonut, niin kuin, ja kuuntelen, ja jos on tallipäällikköhaastatteluita, mä kuuntelen, mitä on sanottu, tai jos en kuuntele, niin luen, niin kuin, että mitä ne on sanonut, me saadaan aina niin kuin kaikki kommentit tiimeiltä ja tiimien lehdistötiedotteet. Ja sitten lauantaina aamulla aikaisin herätys. Yleensä mun päivä alkaa sillä, että mä lähden treenaamaan. Että yleensä meillä onneksi on hotelleissa kuntosalit. Jos ei ole, niin sitten lähden juoksemaan tai teen huoneessa jonkun jumpan. Ja sitten aamiaiselle. Ja sitten koko ajan siinä aamullakin niin kun seuraan. Monesti kun mä treenaankin, niin mä kuuntelen jotain podcastia tai jotain semmoista, mikä tavallaan joutuu, että mä saan siitä lisää tietoa niin kuin Formula 1 liittyen ja siihen viikonloppuun liittyen. Ja sitten aamiaiselle ja sitten aikaisin on radalle tai lauantai-päivä hän alkaa kolmansilla vapailla harjoituksilla, niin kuin jos on normaali, ettei ole sprinttiviikonloppu, ja sitten seurataan ne treenit, ja sitten koko ajan valmistaudutaan, ja sitten mä pidän tiimin kanssa niin kuin Helsinkiin, jos mä oon siellä paikan päällä, niin pidän palaverin, että käydään vielä läpi, että mitä ollaan ajolistassa, niin kuin mitä aiheita on, ja ne on tietenkin käyty jo etukäteenkin läpi, mutta vielä täsmennetään, että onko jotain viime hetken muutoksia, ja sitten mä esimerkiksi aika usein ainakin ranskalaisilla viivoilla mä laitan ne, niin kuin, että mitä mun pitää itse muistaa niin kuin keskusteluissa, mutta joskus mä jopa niin kuin alkujuonot ja semmoiset, niin mä saatan kirjoittaa ihan sanasta sanaan, koska sit se auttaa mua jäsentämään asioita. Ja vaikka mä sitten puhuisi niitä ihan sanasta sanaan, mutta kyllä mä aika tarkkaan niin kuin käsikirjoitan itsellenikin kaiken valmiiksi. Ja sitten koko ajan sitä uutisten seuraamista ja tiimien kanssa yhteydenpitoa, että meillä on melkein jokaisen tiimin kanssa semmoinen WhatsApp-ryhmä, mihin tulee aina niin kuin päivitettyä tietoa. Et Formula 1 on silleen ihana tehdä, että siitä löytyy ihan valtavasti tietoa ja niin kuin koko ajan voi seurata ja koko ajan kirjoitetaan uutisia ja niin kuin, tavallaan siitä se mun arki on, että nytkin vaikka on väliviikko niin kuin, tai mitä vaan, niin
niin mä koko ajan seuraan. Joka päivä mä vähintään 2 kertaa päivässä katon ne mun tietyt lähteet, mitä mä luen, että aamulla ja illalla, että mitä on tapahtunut. Monesti myös päivällä, jos mulla on joku semmoinen hetki, niin mä saatan lukea autosporttia ja muita sellaisia, mitä mä niin kun pidän luotettavina lähteinä, niin seuraan tosi paljon sitä uutisointia, että koko ajan tapahtuu niin paljon, että on pakko niin kun pitää itsensä niin updateattuna. Kyllä. Ja sitten kun alkaa se aikaa jo, ennen sitä on aina ennakkolähetys, 0,5 tuntia nykyään se meidän ennakkolähetys, ja sitten sen mä juonan niin sieltä paikan päältä silloin, kun on paikan päällä. Täällä Helsingin päässä on studio, sitten seurataan se aikaa jo, joka on mun ehkä työn kannalta se kaikista haastavin vaihe, kun mun pitää seurata aikaa jo, sitten sieltä jokaisen osion jälkeen tippuu niitä ihmisiä tai kuljettajia, ja ne tulee suoraan haastatteluun, niin sitten siellä on jo esimerkiksi ensimmäisen aika-ajo-osion jälkeen, niin se toinen aika-ajo-osio lähtee jo käyntiin, ja mun pitäisi saman aikaan seurata sitä, kun mä haastattelen niitä ensimmäisiä pudonneita ja sama myös siinä 3. jutussa, mutta sitten tehdään se ja ne haastattelut ja sitten tehdään vielä jälkilähetykset ja mitä ikinä siihen, että kyllä ne päivät on aika pitkiä siellä. Ootko te jossain mediacenterissä tai jossain haastattelukarsinassa tai jossain silloin aika-ajoin aikana? Missä te niinku seuraatte sitä? Siellä karsinassa, joo. Että siinä haastattelukarsinassa, että ne tulee, se karsina kuulostaa. Niin kuulostaa erikoiselta, mutta sä oot itse käyttänyt sitä termiä. Se on se, miksi sitä kutsutaan. Se on pen niin kuin englanniksi, mutta suomeksi käytetään haastattelukarsinaa, mikä kuulostaa, niin se kuulostaa, että karja ajetaan siihen karsinaan, mutta mutta onko siellä karsinan puolella siis te vai ne kuljettajat? Ne on siellä karsinassa, me ollaan ulkopuolella, syötetään sitä mikkiä. Niin ne tulee siihen aina sitten, ne kuljettajat sen jälkeen, kun ne on pudonnut, niin meidän on pakko olla siinä haastattelualueella. Mutta sitten kisaa joskus, jos ei tapahdu mitään, niin sitten mä saatan mennä katsoa sitä just pressiin, koska sitten siellä on paljon enemmän mulla screenejä, mistä mä näen kaikkea dataa, pystyn lukemaan. Mutta sitten jos joku kolaroi ja odotetaan, sitten pitää odottaa sitä, että me ei tiedetä ikinä, että milloin se kuljettaja tulee sinne ja sitten on pakko saada haastattelu, niin sitten pitää mennä odottaa sinne, että sitten se saattaa monesti tulla vasta ihan sitten kuin kaikki muutkin, mutta sitten ja nykyään jotkut tiimit saattaa laittaa, että hei, että me tullaan kohta karsinaan, tai pressi-ihminen laittaa, että mä ilmoitan, kun me tullaan sitten haastatteluissa, jos joku keskeyttää, mutta... Joo. Tästä pitikin kysyä, että onko teillä sellaisia ennakkoon sovittuja haastatteluita joidenkin vaikka kuljettajien tai tallipäälliköiden kanssa sille, että on vaikka edellisenä päivänä sovittu, että tiettyyn aikaan tehdään joku haastattelu, vai onko se enemmän tuommoista niin kuin lennosta tekemistä? On siis semmoisia pidempiä haastatteluja, mitä yleensä tehdään torstaina mediapäivänä, että ne sovitaan jo hyvin ajoin etukäteen ja monet tiimit haluaa nykyään jo tietää niin kuin ne topikit ja aiheet, että mistä puhutaan, että osataan valmistautua, mikä on sitten aina vähän silleen, että... Sensuroidaan. Mutta mä yleensä laitan hyvin silleen laveasti ne aiheet, että voi kysyä sitten periaatteessa kuitenkin aika laajalla skaalalla kysymyksiä tiettyyn aiheeseen liittyen, mutta joo, niitä tehdään niitä, ja ne on jotenkin kivoja, että siellä semmoinen 1-1, eli vähän pidempi haastattelu, niin se on 10 minuuttia, että se ei ole Erno tällaista tuntia, mitä me voidaan esimerkiksi puhua, mutta se ei ole myöskään se 15 sekuntia se aika jo jälkeen, missä kysytään 1 tai 2 kysymystä, ja kaiken lisäksi se vastaus tulee usein niin kuin robotilta, Kyllä. että se kertoo sen saman latteuden kaikille, niin niistä on vaikea saada kauheasti särmää joskus. Ei, joo, ja ne pidemmät haastattelut, niistä mä tykkään ihan älyttömästi, koska niissä vähän ehtii saada sitten jotain siitä kuljettajasta ehkä irti niin kuin enemmän, ja vähän varsinkin, jos se on itsestäkin kiinni, että millaisia aiheita, että sitten jos sulla on ihan sellaisia aiheita, mitä ei sellaisia tavanomaisia, niin sitten ne kuljettajat kiinnostuu, että hei, tästä on makea puhua, tai jotain aktiviteettia siinä samalla. Ja sitten käydään aika paljon keskusteluja myös tallipäälliköiden kanssa, varsinkin niin kuin silleen kameroiden ulkopuolellakin, että törmätään siellä varikolla ja paddockilla ja vaihdetaan muutama sana, ja silleen oikeastaan sitä tietoa myös saa silleen niin kuin kulissien takana. Ketkä on toimittajan kannalta tai sun kannalta siis niin kuin henkilökohtaisesti, kun sä oot kuitenkin henkilökohtaisesti oppinut tunteen monia, vaikka just puhutaan tallipäälliköistä. Ketkä on sellaisia mielenkiintoisimpia tyyppejä, jotka antaa ehkä eniten informaatiota tai mielenkiintoisinta informaatiota tai on muuten vaan niin kuin mielenkiintoisia tyyppejä ja keskustelukumppaneita?
No aika montakin on itse asiassa, että tietenkin Fred Vasseur, joka nyt on tällä hetkellä Ferrarin tallipäällikkö, niin oli silloin jo niin kuin Alfa Romeon aikaan siellä, että oli Kimin aikaan. Kimin ja Valtterin. Niin sitten tavallaan niin kuin häneen on tullut semmoinen tietynlainen niin kuin yhteys omanlaisensa, hän aina välillä kertookin jotain juttuja. Sitten Andreas Seidel, joka oli McLarenin tallipäällikkö, joka lähti sitten pois ja on nyt Alfa Romeon siellä, tai Sauberin niin kuin kulisseissa rakentaa sitä Audi-aikakautta, niin hän on todella semmoinen, niin kuin, että häneltä sai tosi hyvin tietoa silleen, niin kuin, että ymmärsi kokonaisuuksia ja miksi joku asia on näin ja miksi niin tavallaan hän ei kameralle suostunut monestikaan niitä asioita sanoa, mutta sitten niin kertoi, että se auttaa hirveästi niin kuin meitä maallikoita ymmärtämään. Siis puhuttiinko nyt autojen teknologiasta? Autoista tai esimerkiksi sitten hän kertoi siitä, että miten hän oli saanut houkuteltua Daniel Ricciardon silloin McLarenille ja oli tietenkin harmissaan siitä, että sitten se juttu ei lähtenytkään toimimaan. Ja joo, se oli kyllä jännä, miten huonosti se meni loppujen lopuksi. Niin, että sitten tollaisia niinku tavaraa tarinoita ja miten niinku hänkin kertoi sit tosi avoimesti, niin se oli niinku tosi mielenkiintoista. Ja sitten nyt tällaisia uudempia tallipäälliköitä, James Walsh, joka on Williamsilla superhyvä kertomaan. Hän ollut Mersulla aikaisemmin? Joo, hän oli ennen Mercedeksellä. Toton luottomiehiä. Kyllä, Toton luottomiehiä. Ja hän on niinku ihan mielettömän hyvä yksinkertaistamaan ja kertomaan maalikoille niinku niitä asioita. Todella hyvä niinku ulosanti. Joo, insinööri ja siis todella hyvä niinku ulosanti. Ja sitten mä tykkään kyllä niinku Christian Hornerista. Niin hän on aina ystävällinen, hän on aina kohtelias ja hän on mä pidän hänestä kyllä ihmisenä niin kuin todella paljon. Ja sitten tietenkin silloin, kun Valtteri ajoi Mercedeksellä, niin Toton ja sen koko Mercedeksen tiimin kanssa on muodostunut aika tiiviskin side. Mutta tälleen maallikkona ja sivustoseuraajana, niin, ja sitten tietysti Netflix on muuttanut tätä älyttömästi. Siis kyllä. Netflix on tuonut ihan hirveästi just näitä tallipäälliköitä enemmän niin kuin ihmisten tietoisuuteen, mutta no Günther Steiner joutui nyt lähteä jo Haasilta. Mutta hän ei todellakaan ole poistunut varikolta. ei kun päinvastoin. Hän ei tekisi sitä mistään hinnasta. No. Mutta onko se Günther oikeasti semmoinen tyyppi, miltä näyttää TV:ssä? Koska sehän on niinku todella humoristinen, ennalta arvaamaton, siltä suusta voi tulla mitä tahansa. Kiroilee paljon, mikä ei niinku sinänsä mua haittaa, mutta suorasanainen, oikeastaan täysin erilainen kuin kukaan muu tallipäällikkö. Silleen, että vähän semmoinen luonnonlapsi. Kyllä, hän on kyllä niinku semmoinen ja hän on kyllä, ja sitten hän tykkää suomalaisista, hän on ollut rallin puolella paljon ja hän niinku tuntee paljon suomalaisia rallikuljettajia ja tykkää suomalaisista ja hän on kyllä semmoinen, ja hän niinku leikkaa aina supernopeasti, että mulla kävi kerran hänen kanssaan semmoinen, että sattuma, että italialainen kollega oli mun vieressä haastattelemassa ja sitten hän puhui niinku tietenkin tosi sujuvaa italiaa siinä. Günther on syntynyt Italiassa. No niinpä, ja mä luulin, että mä olin silleen, että se tuli sitten seuraavaksi meille ja mä olin, että wow, että mä oon tosi impressed, että sä puhut tosi hyvää italiaa. Sitten se oli silleen, että mä oon italialainen. Sitten mä oon, että sä oot niinku Sveitsistä. Ja sit niinku, tiedätkö, jotain niinku, vai oot sä Saksasta? Ja sit se oli silleen, että hei haloo, mä oon Italiasta. Sitten mä oon, okei, mä en tiennyt, sori. Ja sit se oli silleen, joka kerta sen jälkeen, kun se tuli varikolla vastaan, niin se oli, hello, girl from Russia. Ja joo, niin hän on kyllä tosi, mutta hän on siis tosi mukava ja nyt niinku, vaikka hän joutui Haasilta pois, niin hänet on nähty saksalaisen RTL:n asiantuntijana ja hän on ollut haastattelemassa siellä kisan jälkeen kuljettajia ja hän on avannut nyt oman Instagram-tilinsä ja hän todella nautti. Hän on ehkä se kuljettaja tai tallipäällikkö, joka eniten on saanut huomiota just tämän Netflix-sarjan myötä. Joo. Ja hyvin paljon nauttii myös siitä saamastaan huomiosta, ja jos niin kuin aikaisemmin oli niin, että kun kuljettajat tuli paddockille, niin siinä oli hirveästi faneja, jotka halusi kuljettajista niin kuin, nimmaria tai yhteiskuvaa tai mitä tahansa, niin nyt huomaa, että tämä Netflix on muuttanut sitä maailmaa niin, että näistä tallipäälliköistä osasta on tullut myös samanlaisia staroja, ja on niin makea huomata, niin kuin, että kyllä nämä vanhat miehet, keski-ikäiset miehet, niin kuin itseäsikin kutsut sun ikäiset miehet, niin he kyllä nauttii siitä suunnattomasti. Joo, siis huomaa ihan selvästi, jos kalkuloisi ihan minuutteina, paljonko ruutuaikaa nämä tallipäälliköt saa verrattuna kuljettajiin siinä Netflix-sarjassa,
niin enemmänhän ne tallipäälliköt on siinä ruudussa. Kyllä. Että kuljettajat on niin kuin enemmän sivuroolissa Kyllä. siinä. Ja jos miettii, Christian Horner päästää kuvausryhmää kotiin ja sitten lapsilta kysytään, että onko isi ollut kiltti ja isi on ollut kiltti. Joo, nehän teki jonkun lavastetun joulupukkiin. Kyllä, just näin. Kyllä. Niin just näin, että kyllä niin kuin siitä otetaan kaikki irti siitä niin kuin siitä. Ja siis, mutta pakko sanoa, Netflix on tehnyt ihan valtavasti hyvää niin kuin Formula 1 ja sen ansiostahan nyt Formula 1 on ehkä suositumpaa kuin ikinä. Niin mustakin tuntuu, siis tätä mun pitikin kysyä sulta, että onko se vaan mun tunne vai onko se oikeasti niin, että siis globaalisti niin F1 voi paremmin kuin koskaan aikaisemmin. Et nyt kun Suomessa ei taistella maailmanmestaruudesta, niin suomalaisten silmin se näyttää siltä, että no se Verstappen voittaa puolella kierroksella kaikki. Niin. Mutta sitten globaalisti ja USAssa käsittääkseni F1 on uudessa nousussa. Kyllä. Niin kuin vaikeiden vuosien jälkeen. Ja kyllä. On siis, katsojaluvut on niin kuin korkeammat kuin ikinä tällä hetkellä Formula 1. Ja se Netflix on ollut siinä kyllä. Se on ollut suuri tekijä siinä ja nimenomaan ollaan saatu nuoria katsojia ja moni semmoinen, joka on ehkä seurannut tosi pitkän ajan niin kuin formuloita, niin ajattelee, että noi ei ymmärrä niin kuin historiaa ja noi ei ymmärrä, niin kuin, että ne on vaan hurahtanut tuohon lajiin Netflixin takia. Mutta mitä sitten? Niin. Sehän on pääasia, että ihmisiä kiinnostaa ja sitä lajia katsotaan ja sen myötä se laji kehittyy ja menee valtavasti eteenpäin ja sen jälkeen kun Liberty Media otti niin kuin oikeudet haltuun, niin sehän on ottanut ihan valtavia harppauksia. Että tänä aikana, kun mä oon nähnyt vielä sen niin kuin Burnin, niin kuin se eka vuosi ja ne oli niin kuin Burnin aikaa ja sitten miten paljon nyt on kehittynyt niin kuin tässä joka vuosi se menee niin kuin eteenpäin ja tehdään paljon asioita, jotta se menee se laji eteenpäin. Että kyllä se on niin kuin tärkeää ja niin kuin sanoit, että Jenkeissä niin ennen oli vain NASCAR, että ei ollut mitään muuta tai IndyCar, mutta niin kuin nythän Formula 1 on, että niin kuin NASCAR joutuu tosissaan taistelemaan, että se pysyy siinä, että ihmiset on, niin kuin, ihmisten mielenkiinto säilyy, että se ei käänny sinne Formula 1 puolelle pelkästään. Että, niin. Ja NASCARissa on vielä, siellä on niin kuin sisäänrakennettu semmoinen, että väkisin viedään se jännitys sinne kauden viimeiseen kisaan ja se ratkeaa aina kauden viimeisessä kisassa. F1 puuttuu kaikki tommoset noin, mutta silti se näyttää vaan niin kuin viehättävää. Mutta siis rehellisyyden nimissä pitää sanoa se, että nyt kun tämäkin kausi on alkanut niin vahvasti Red Bullin dominoinnissa, niin eihän se hyvää lajille tee. Että se, että Carlos Sainz voitti Australiassa ja sairaspediltä from zero to hero tyyppisesti, niin se oli hieno tarina. Ja nämä luo sitä mielenkiintoa, että se, että Max Verstappen dominoi, vaikka ainahan on ollut aikakausia, kuka ikinä sitten aina dominoikaan, oli Lewis Hamilton, Mercedes ja Vettelin ja Schumacherin ajat, niin kuin, että ainahan on ollut näin, mutta tavallaan se, niin kun, se olisi niin supermielenkiintoista, kun siellä aina käytäisiin niin kuin 2021 kaltaista taistelua maailmanmestaruudessa. Niin, no siitä lopetuksesta voi olla monta eri mieltä. Mutta tavallaan, että se säilyisi viimeiseen kisaan saakka, niin joo, se olisi ehdottomasti. Onko sä muuten kuullut mitään, onko sinne yritetty edes mitään tämmöisiä, jotain sääntömuutoksia tehdä sen niin kuin tasapuolistamiseksi. Niin kuin jossain ratasarjoissa joskus oli jotain lisäpainoja autoihin menestyneimmille tai tälleen. Niin onko mitään semmoista niin kuin sääntömuutosta edes nostettu pöydälle, että sitä voitaisiin jotenkin kulukatolla yritettiin sitä, mutta vahvat on vahvoja ja heikot on heikkoja edelleen. Niin. Ja sitten osa talleistahan niin kuin nyt en ole ihan varma tässä kaudessa, mutta viime kaudellakin niin ei yltänyt edes siihen, että ei niillä ole sellaista budjettia, joka olisi, niin kuin, että se kulukatto edes täyttyisi ja sitten taas toiset, niin kuin, että vahvat on edelleen vahvoja. Ja kulukatosta lasketaan kuskien palkat pois. Kyllä, ja 3 avainhenkilön palkat pois. Avainhenkilön palkat pois. Sitten sillä Maranellossa on ne 500 insinööriä, jotka sunnuntaisin tekee vähän F1-hommia off the record. Ja näin, että nämä, joilla on niin kuin valtavat resurssit ja omat tehtaat ja muut tämmöistä. Niin paperilla ne voi noudattaa sitä kulukattoa, mutta niillä on se niin kuin hirveä teknologinen etu. Nimenomaan. Että tuulitunnelitunteja lasketaan ja tälleen, mutta ei se oikeasti niin kuin tasapuoliseksi, niin sitä ei saa millään. Kyllä. Mutta ei se ole reilua myöskään niitä menestyneitä kohtaa, että niiltä niin kuin otettaisiin jotain pois. Ei tavallaan, tämä on niin kuin semmoinen veteen piirretty viiva aina, mutta katsojan kannalta olisi tietysti mielenkiintoista, että sitä olisi enemmän sitä jännitystä, että nyt kun katsotaan aika-ajoja, niin ihmisten lähinnä toivoo, että
Verstappenille sattuisi jotain Kyllä. Q2, Kyllä. että se ei pääsisi eturivistä. Että jos se joutuu lähteen 12 ruudusta, niin sillä tekee vähän tiukempaa voittoa. Kyllä. Mutta silloinkin se useimmiten voittaa. Niin, kyllä. Että se on niin käsittämätöntä se ylivoima, josta päästäänkin mun seuraavaan agendaan. Miksi se on niin ylivoimainen? Osaatko sä sanoa sitä? Koska Checo ei ole sillä samalla autolla niin ylivoimainen, niin onko niillä samanlaiset autot vai onko sillä niin paljon parempi auto? Onko se niin paljon parempi kuski? Niin kuin, mistä tämä kaikki johtuu? Koska tuo on ihan mykistävää tuo ylivoima. Niin. Se on varmaan Adrian Newey on isossa asemassa, auton suunnittelija, on. Kaikkien aikojen ehkä legendaarisin suunnittelijavelho, joka Onko se ruutuvihkon kanssa siellä pyörii. Onko se lähdössä, onko se tehnyt sopimuksen, kun siitä oli nyt juttua, että toi Strolli on kosiskellut sitä. No, ensin oli juttu, että se on tehnyt alustavan sopimuksen Ferrarin kanssa. Nyt on tullut tämä keskustelu, että se on tehnyt Aston Martinin kanssa. Onko se edes lähdössä Red Bullilta? Ei tiedetä. Että jos sulla on paperit, niin. Sulla on laput tässä, tarjotaan niin kuin Aston Martin, Ferrari, Red Bull. Hän voi valita. Joo. Ja tiedetään, että palkankorotus on varma. Palkankorotus on aivan varma. Sori, mä keskeytyisin. Ei mitään. Sä olit sanomassa siitä Verstappenin ylivoimasta. Joo. Adrian Newey on ainakin yksi merkittävä tekijä. Ja se varmasti, että se auto on pitkälti rakennettu Max Verstappenin ajotyylille. Eli se suosii niin kuin Max Verstappenin tyyliä ajaa. Ja Checohan on ollut, tai oikeastaan kuka tahansa siinä on ollut vierellä, on ollut vaikeuksissa aina siinä kakkosautossa, siinä toisessa autossa. Ei saa sitä toimia samalla lailla. On siinä ollut sitten kuka tahansa. Että niin kuin ollaan nähty, siinä on koko ajan vaihtunut kuljettaja. Nyt Checo näyttää ja sanokin, että nyt näiden ensimmäisten 4 osakilpailun jälkeen tai alkukauden jälkeen, niin sanoi, että alkaa pikkuhiljaa tulee semmoinen tunne, että hän on sinut tämän auton kanssa. Mutta niin hänelle kävi viime kauden alussakin. Mä muistan, että hän sanoi, että nyt alkaa tuntua, että hän pääsee tämän auton kanssa sinuksi. Sitten tuli ihan valtava droppi. Varsinkin aika-ajoissa. Niin, kyllä. Siis ihan semmoinen, niin kuin, ja sitten hän niin kuin loppukaudessa se vaikutti jo siltä, että sitä itseluottamusta ei ollut ollenkaan. Ja ne oli ihan niin kuin, että se oli ihan niin kuin käsittämättömän huonoa se suorituskyky. Ja mua jotenkin säälittikin se, kun häntä hiilostettiin ja siitä tavallaan, että onko sulla ensi vuonna tallipaikkaa ja miten sä oot käsitellyt tätä hirveätä pettymystä ja miten sä oot noin niin kuin, tiedätkö, huono ja koko ajan hiilostettiin ja hän oli niin kuin, näki kaikesta olemuksesta, miten hän niin kuin, meni koko ajan vaan kasaan ja näki se semmoinen niin kuin, tuskastuminen ja kaikki kysyi niitä samoja kysymyksiä ja se oli aika rankkaa. Ja sitten kun mä oon ihmisenä semmoinen, että ja vaikka mä oon toimittajana siinä, niin mä aika helposti menen niin kuin sen toisen ihmisen niin kuin siihen sielunmaisemaan, että mä niin kuin mietin, että vitsi, jos joku multa kysyisi koko ajan, että sä oot niin paska sun työssä, että uskot sä, että sulla on ensi vuonna enää duunipaikkaa, niin. Että miten sä oot niin kuin käsitellyt näitä sun epäonnistumisia, niin miten hirveältä se varmaan tuntuu. Ja sitten mä muistan, oliko se Brasilian kisa, viikonloppu perjantaina me tehtiin näitä haastatteluita ja mä kuuntelin siinä mun vieressä joku meksikolainen toimittaja niin kuin prässää sitä ja oikein hiilosta ja painosta ja mä olin väsynyt itse loppukausi, aikaero, kaikki ja mä menen niin kuin siihen Checon ajatusmaailmaan ja sitten se tulee siihen mun eteen, mä esitän sille kysymyksen niin kuin siitä, että mun on pakko tietenkin myös kysyä, että miten sä käsittelit sitä Meksikon epäonnistumista. Ja sitten se rupeaa niinku tosi sille jotenkin hauraana kertomaan ja kuvailemaan. Ja kuvaili jotenkin mun mielestä tosi hyvin sitä. Välillä se on tosi lyhytsanainen, mutta sitten se rupesi niinku avaamaan sitä. Ja mä kuuntelen sitä. Sitten mun niinku valuu kyynel silmästä. Sitten se keskeyttää, are you crying? Sitten mä, no, I'm not crying. Ja sitten se oli silleen, you're crying. Sitten mä, no. Ja sitten mä yritin niinku vaan silleen, että jatka vaan puhumista, että älä tee tästä mitään numeroa, koska mä en ole kamera edessä, niin kukaan ei edes näe. Ja sitten se oli silleen, että okei, että onko kaikki hyvin? Mä joo. Ja sitten mä niinku sain vietyä sen, niinku, mutta mua vaan rupesi niinku itkettää siinä, koska mä jotenkin menin niinku liikaa sen sen tunneajat, tai miltä siitä tuntuu. Sillä seurauksella, että sen pressi-ihminen laittoi mulle viestiin sen haastattelun jälkeen, että hei, Checo pyysi kysymään, että onko kaikki hyvin, niinku, että se oli niin kuin, että joo, kaikki on hyvin, mä jotenkin menin liikaa niinku sen, ja sitten mä näin Checon seuraavan kerran, vaan, don't cry. No, I'm not crying. Ja siitä tuli semmoinen ihan hauska, ja mä huomaan, että sen jälkeen, niin kuin, ehkä siitä tuli semmoinen inhimillisyys myös mun puolelta hänelle esiin, niin sen jälkeen meillä on ollut mun mielestä niin kuin, entistä jotenkin semmoiset välittämämmät niin kuin välit.
Tsekohan on auttanut Verstappenia tosi paljon. Varsinkin sillä ekalla mestaruuskaudella, niin se oli aivan niin kuin todella korvaamatonkin apu välillä. Ja näin, mutta sitten siellä oli niitä sisäisiä hankauksia myös välillä ja äkkiä se kiitollisuus unohtuu sitten. Kyllä, niinpä, kyllä. Mutta tuohon sun alkuperäiseen kysymykseen, että miksi se on niin Maxhan on superlahjakas ja ollut käynyt aika kovan koulun silloin jo junnuvuosista lähtien niin kuin karting-aikoina ja isänsä ruoskima niin kuin monella tapaa. Monella tapaa ja todella kunnianhimoinen ja todella taitava siis niin kuin se, mitä ollaan nähty, niin kuin, että lähtee viimeisestä lähtöruudusta hirveässä vesisateessa ja tulee ensimmäisenä ruutulipulle niin kuin tavallaan ne ohitukset ja kaikki, miten hän hoitaa ne ja siis todella lahjakas kuljettaja, niin kuin, mutta se, mikä tavallaan Maxista ja mitä hän on itsekin sanonut, että ei hän ole tullut tekemään tänne mitään rikkomaan mitään ennätyksiä. Että tavallaan samaan aikaan, kun Luiksella kaivelee vielä se 8. mestaruus ja toivoo saavansa sitä, niin kuin ei Maxilla ole ajatustakaan olla niin kauan Formula 1:ssä, että ei kiinnosta mitkään rekordit. Ainakin niin hän on sanonut. Niin, no saa nähdä. Niin. Onko jopa semmoinen tilanne niin kuin Kalle Rovanperällä, että jossain vaiheessa voisi niin kuin katsella jotain muutakin, varsinkin kun nyt Max on jo sillä tasolla, että esimerkiksi vuosiansiot on semmoista luokkaa, että hän on jo taloudellisesti riippumaton nyt, mitä 24-vuotiaana 20. Kyllä. Niin ei tarvitse rahan takia ja sen omaisuuden kasaamisen takia ajaa loputtomiin. Ei. Jos miettii vaikka 15-20 vuotta sitten, niin joku saattoi voittaa maailmanmestaruuksia ja palkka oli alle 1 miljoonan vuodessa ja näin, kyllä. Että siinä meni aikaa ennen kuin pääsi siihen rahanteon makuun. Kyllä. Niin nyt se on vähän erilaista. Joo, rahan takia ei tarvitse tehdä ja mitä ikinä hän haluaisi tehdä jotain muuta esimerkiksi. Vähän ehkä samantyyppinen tilanne, just kun, niin kuin sanoit Kallella, että kun on ihan lapsesta lähtien tehnyt ammattimaisesti motorsporttia, sitten olet suunnilleen 25 ja sulla ei ollut tyyli vapaata viikonloppua 20 vuoteen. Kyllä. Niin se voi olla, että jossain vaiheessa tulee se fiilis, että ainakin etäisyyttä pitää ottaa ja pitää ehkä välivuotta tai jotain muuta tämmöistä näin, mutta sitten se voi olla, että se välivuosi venähtää. Että onhan näitä välivuosia, joskus Mika Häkkinenhän piti aikoinaan välivuoden, palasi F1 sen jälkeen, että onhan niitä Sumi nähty. Piti. Niin, Kyllä, mutta niin, en tiedä. Mulla on jotenkin semmoinen tunne, että sit kun Max lopettaa, niin sit se on niinku siinä. Että sit se on niinku tavallaan seuraava juttu. Hän on jotenkin semmoinen, niinku, en mä tiedä, en mä osaa ajatella, että hän niinku tulisi takaisin. Niin. Siirtyy hävittäjälentäjäksi. No tyyliin. No okei. Se on Red Bullin taitolentäjäksi. Niin. Red Bull on paras auto tällä hetkellä ja niillä on paras kuski. Että se on se. Kyllä. No sitten on tämä meidän ikuinen lupaus, eli Ferrari. Ikuinen lupaus. Rajattomat resurssit ja näiden Kimi Räikkösten ja no tietysti Michael Schumacher aikoina ja tälleen, niin sen jälkeen niin se on jäänyt kutipiippuun vuosi toisensa jälkeen. Kyllä. Rajattomat resurssit, lahjakkaat, hyvät kuljettajat, sitten ne onnistuu aina tyrimään jollain ihmeellisellä tavalla. Niin. Se on kyllä kummallista. Ajattelen, että Kimi on edelleen se viimeisin maailmanmestari 2007. Niin, kyllä. 17 vuotta tommosella organisaatiolla tulee täyteen ilman mestaruutta, niin onhan se nyt pyhä häväistys. Kyllä. Mistä se johtuu? Niin, sen kun tiedät, se on varmaan se ikuisuuskysymys, mitä kysytään aina meidän asiantuntijoiltakin, että miten se on mahdollista. Niin, tallipäällikköä vaihdetaan silloin tällöin ja Binotto oli pitkään, siis hänhän on työskennellyt Ferrarilla ihan niin on koko uransa. Hän on mennyt silloin suoraan niin kuin yliopistosta 20-vuotiaana, vähän reilu 20-vuotiaana silloin Ferrarille ja sitten edennyt siellä tallipäälliköksi saakka. Mutta ei sitten ollut hirveän kauaa kuitenkaan Arriva Benen jälkeen. Niin. Ja sitten joutui lähteä syrjään. Ja vähän ollut sellaista ehkä sellaista, että ei ollut pitkäjänteistä se tekeminen. No että on ollut vähän semmoista, ja jossain vaiheessa tuntui sellaiselta, että aina oli semmoista hirveätä sähläämistä ja säätöä, ja strategiat meni ihan että niissä ei ollut mitään järkeä, ja aina ratkaisevalla hetkellä mogattiin ihan kisassakin. Siis just näin ruohonjuuritaso, jos miettii, siis sitä, mikä näkyy TV-katsojalle, niin se, että väärä rengas
alle silloin, kun pitää tehdä nopeita päätöksiä. Kyllä. Tai varikkostrategiaa muuten vaan niin kuin tai pitstop ei muuten toimi. 2 kiekkaa liian aikaisin tai 2 kiekkaa liian myöhään tai sitten joku pultti on vinossa ja muuta, mutta se, että ne niin kuin onnistu aina sen jotenkin tyrimään loppujen lopuksi, niin kuin rumasti sanottuna. Kyllä. Niin se on kyllä hämmästyttävää. Kyllä. Että näin tulee. Sainz otti nyt voiton ja Leclerc on välillä myös huippunopea, tosi lahjakas kuljettajahan se on, ei siitä pääse mihinkään. Kyllä. Mutta ei vaan ei. sitten Mutta nyt jotenkin tuntuu, että siellä on niinku semmoinen rauha siinä tiimissä niinku ulospäin, mitä on se fiilis ja Fred Vasseur, joka viime vuonna aloitti tallipäällikkönä, tuli ranskalaisena siihen, niin ehkä ajateltiin niin kuin siinä alussa, niin kuin hän vaihtoi aika paljon ihmisiä ja oli vähän puhetta siitä, että lähtikö ne ihmiset siksi, että Fred Vasseur tuli, vai laitettiinko ne, että vaihtoiko Fred Vasseur, kuka vaihtoi kenet, että mikä oli se syy niihin lähtöihin, mutta nyt Vasseur on selkeästi rakentanut sellaista tiimiä niin kuin siihen niin kuin jotenkin semmoista, mikä toimisi, ja siellä on niin kuin tietynlainen rauha, että jos nämä ranskalaiset on niitä sateentekijöitä. Jean Todin aikana tuli menestystä. Tulisiko nyt Fred Vasseur? Ja nyt esimerkiksi Vasseur on sanonut myös itsekin sitä, että, ja niin kuin ollaan voitu nähdä myös radalla, että nyt niin kuin nämä viikonloput ei ole enää selviytymistä niin kuin heidän kuljettajille. Että nyt tavallaan pystytään keskittyä siihen, että voitaisiin jopa niin kuin taistella niistä voitoista, podiumsijoista. Ja nyt ollaankin taisteltu niistä. Että kyllähän tämä on, ja sitten on tosi mielenkiintoista nähdä, mitä ensi vuonna tulee tapahtumaan. No ainakaan työrauhaa ei ole enää sitten. Niinpä. Siis se, että Ferrari palkkasi Lewis Hamiltonin nyt Hamiltonin uran tässä vaiheessa, jolloin sille pitää maksaa 70 miljoonaa kaudesta, ja se on kuitenkin toinen jalka eläkkeellä jo pikkuhiljaa niin kuin formulakuljettajana. Ja Monacon kultapoika, jonka vara on laskettu ja jonka piti olla Jeesus ja sateentekijä ja Ferrarin niin kuin tulevaisuuden tämmöinen niin kuin menestystarina, niin onkin nyt vähän silleen, että tästä ei kerrottu Leclercille mitään etukäteen ja sitten, että kuka täällä nyt onkaan sitten se ykköskuski loppujen lopuksi ja alistuiko Hamilton semmoisen mentorin asemaan siellä, että se niin kuin auttaisi tallia ja nuorta tiimikaveria nousee mestariksi. Niin. En usko. Mä luulen, että hän tavoittelee siitä 8. mestaruutta. Niin, minäkin luulen. Ihan sama kuin pyydä Alonsoa auttaa tiimikaveria, niin ei tule muuten onnistua. Ei tule sitä päivää ei nähdä, kun Alonso auttaa tiimikaveria. Niin. Ei totisesti. Mutta se tulee olemaan mielenkiintoista, ja varsinkin nyt, kun ennen tämän kauden alkua, niin Carlos Sainz, joka sai sit aika viime tipassa tietää, että Lewis Hamilton tulee korvaamaan hänet, niin hän sanoi silloin ennen kauden alkua, että nyt hän on päättänyt pistää niin kuin all in. Hän pystyy ehkä ottaa vähän riskilläkin, pistää niin kuin painettomasti kaiken peliin. Ja nyt mitä on tapahtunut, niin hän on pystynyt suoriutumaan ihan erinomaisesti. Kyllä. Ja kyllähän toi nyt se, että se Sainz on koko ajan niin kuin edellä. Okei, tässä ei nyt montaa kisaa ole vielä ajettu, mutta että pystyy olemaan Leclercia edellä, niin onhan se niin kuin osoitus siitä, että kyllähän se luo painetta. Ja sitten taas niin kuin tiedetään, että Leclercillä ehkä niin kuin ei ole semmoista, että sitten kun on paine, niin sitten tulee myös ongelmat, että tulee virheet. Että kyllähän se on tosi mielenkiintoista nähdä, että miten se dynamiikka tulee olemaan, miten tämä loppukausi nyt ylipäänsä menee, niin kuin Carlos Sainz vastaan Charles Leclerc. Leclerc on Ferrarin tuote sieltä akatemiasta asti. Oikeastaan ensimmäinen tämmöinen kuljettaja, joka on ihan niin kuin sieltä akatemiasta kasvatettu, ja nyt on tuotu, niin kuin odotettiin, että hänestä tulee, niin kuin sanoit, se seuraava maailmanmestari. Niin on tämä tosi mielenkiintoista, mutta kyllä mä odotan jo ensi kautta, että onhan se nyt hienoa. On. Ja siis tavallaan miten se ylipäänsä jo se, että Hamilton tulee Ferrarille, niin miten paljon niin kuin sen koko brändin niin kuin osakekurssi nousi. Siis se on aivan varmasti Ferrarille niin kuin finanssisijoituksena kyllä. Se on erinomainen. Et ehkä se on enemmän tämmöinen niin kuin nimenomaan tämmöinen PR-teko myös. Niin. Mutta Leclercin uralle se voi olla hankala paikka sitten. No, se on vaikea paikka, ei se helppoa varmastikaan. Ja sitten vielä tietenkin, että sitten jos tuohon niinku kirsikaksi kakun päälle, niinku mitä Adrian Newey on sanonut, että hän haluaisi joku päivä vielä olla Ferrarilla. Ei Adrian Neweylläkään nyt ihan hirveästi niitä päiviä ja vuosia, päiviä joo, mutta vuosia. Niinku, no, hän on varmaan siellä vielä, hän varmasti eläköityy sitten, kun hän itse haluaa, kyllä. mutta et haluaisi olla Ferrarilla vielä joskus urallaan, niin olisiko tämä nyt se hetki, ja olisiko vielä sanonut niin, että haluaisi olla Lewis Hamiltonin kanssa työskennellä, niin milloin olisi niin kuin parempi mahdollisuus kuin nyt?
melkoisen Dream Teamin, ne saa tuossa mielessä silloin olisi kyllä niin kuin mahdollisuudet, mutta just niin kuin Ossi Oikarinen meidän lähetyksissäkin on hyvin sanonut, ja meidän muutkin asiantuntijat, että 2026 tulee uudet autot. Se tarkoittaa, että nyt pitää niiden teknisten ihmisten tehdä päätöksiä siitä vaihtaako, koska niillä on aina pitkät ne kilpailukielot ja nämä puutarhurilomat, gardening leaveit, milloin ne ei saa tehdä tavallaan kilpailijalle töitä, niin kilpailukieltoa. Ja suunnittelutyö pitää aloittaa. Niin, ja se suunnittelutyö pitää kuitenkin aloittaa jo hyvissä ajoin, että ne uutiset pitäisi tulla nyt niin kuin tässä ihan any given day. Joo, kyllä. No näistä 3 suuresta nyt, eli Red Bullista ja Ferrarista, niin meillä on vielä tämä 3, eli Mersu. Pari vuotta joka sitten, ei ole enää niin suuri, valitettavasti. Siis pari vuotta sitten Toto oli koko varikon keisari, Hamilton 7 maailmanmestaruutta. Valtterikin voitti sillä autolla kisoja, ei koskaan ollut lähelläkään maailmanmestaruutta valitettavasti, mutta se auto oli tosi vahva, se tiimi oli tosi vahva ja muuta. Ja nyt näyttää, että aivan niin kuin jäänyt jalkoihin. Kyllä. Miksi? Mistä se johtuu? Siellä on jotain fundamentaalia asioita, mitä on tehty väärin nyt, kun tuli nämä uudet autot silloin pari vuotta sitten. No joo, siis ne oli ihan hirveät ne sivuponttoinnit. Kyllä, niin, jo siitä lähtien. Ja sitten yritetään korjata sitä ja ei löydetä sitä. Onko se sitten, niin kuin Hamilton sanoi, että nyt molempien kausien jälkeen Hamilton on sanonut, että hän on antanut palautetta, hän on sanonut, mitä pitää tehdä muutoksia. Ja nyt hän sanoi just tässä niin kuin kauden alla, niin kuin ensimmäisten kisojen jälkeen, niin hän sanoi, että hän on antanut palautetta, hän ei ole suunnittelija, mutta jos häntä ei kuunnella, niin sitten tulos on tämä. Niin. Että tavallaan, että siellä on jotain nyt sellaista tapahtunut, että miksi sitä kokenutta kuljettajaa miksi ei ole tehty niitä muutoksia, mitä Hamilton toivoi, jos hän niin kuin ymmärtää kuitenkin, hänethän tunnetaan siitä, että hän on viimeisenä sieltä radalta lähtee ja hän tekee todella paljon niiden insinöörien ja muiden kanssa. Tutkii dataa ja yrittää auttaa. On todella semmoinen niin kuin pedantti kuljettaja, että vaikka on 7 maailmanmestaruutta, edelleen analysoi omia aikaa jo kierroksia, mitä olisi voinut tehdä paremmin, mitkä tavallaan jotenkin, että me kaikki voidaan tehdä oma duunimme niin, että me voidaan analysoida ja tehdä ja tavallaan kertoo siitä niin kuin intohimosta ja pieteetistä ja vakavuudella, että silloin voi pyytää 70 miljoonaa kaudesta, kun tekee tuolla pieteetillä töitä. Ja sitten niitä ei kuunnella, niin kyllähän se turhautuminen paistaa jo niin kuin siitä Hamiltoninkin kasvoilta, ja kyllähän se rupeaa näkyä, että esimerkiksi Japanin osakilpailussa Toton ei pitänyt olla mukana, mutta hän muutti suunnitelmia, koska on mennyt niin surkeasti, oli pakko matkustaa sinne paikan päälle. Joo. Ja ikään kuin vähän hitsata sitä tiimiä yhteen, mutta sieltä on paljon avainhenkilöitä myös lähtenyt, että sitä tietotaitoa kun lähtee, niin sitten sitä on vaan vaikea sitä korvata. Ja sitten just se, jos niitä niin kuin oikeasti avainhenkilöitä lähtee, jotka on periaatteessa rakentanut sen auton tai rakentanut ison osan sitä autosta, niin niillä on sitä tavallaan hiljaista tietoa kanssa. On olemassa jonkinlainen logiikka päässä, että jos tämä ei toimi, niin tohon suuntaan tätä autoa kannattaisi viedä seuraavaksi tästä ja tästä syystä, että se voisi todennäköisimmin toimia. Kyllä. Niin jos 4 ruuhkasta napataan joku huippuinssi siihen niin kuin lennosta kyytiin, niin sillä menee kyllä aika paljon aikaa ennen kuin se pystyy kokeilemaan kaikki ei-toimivat ratkaisut. Kyllä. Ja pääsemään vasta mahdollisesti niihin toimiviin. Nimenomaan. Ja sitten on kulukatto koko ajan. Sä et voi loputtomasti, että silloinhan tavallaan kun ei ollut kulukattoa, niin sä pystyt niin kuin vaikka jollain Mercedekselläkin on niin kuin, ihan niin kuin rajattomat resurssit tehdä mitä vaan periaatteessa. Mutta nyt sä et enää voi tehdä niin. Sä voit, että jos sä menit vikaan tuossa, niin sä voit luoda täysin uuden auton. Niin kuin. Mutta nyt sulle ei se mahdollista. Joo. Sä kävit siellä NASCAR, kun Kimi ajoi NASCARilla. Watkins Glenissä, joo. Sä olit siellä mukaan, tai te olitte teidän pienellä tiimillä. Minä ja Vilander oltiin siellä. Sinä ja Vilander ja yksi kameramies ja siinä kaikki 3 hengen tiimillä. Kyllä. Minkälainen kokemus se oli? Oli ihan superhieno. Mä en ollut koskaan aikaisemmin ollut NASCAR-kisoissa paikan päällä
ja niin kuin TV-stäkin välittyy, niin sehän on niin American style. Ja niin sitten mulle oli kerrottu etukäteen, että siellä on niin paljon, kun mä olin tietenkin niin kuin ollut silleen niin kuin formuloista tottuneena, niin että miten mä pääsen sitten sinne ja milloin mä voin mennä sinne ja tänne ja tonne ja pitääkö mun sopii näin ja näin etukäteen, niin silleen, ei sun tarvitse, että siellä voi vaan mennä ja siellä voi vaan niin kuin tehdä, niin on silleen, että mitä ihmettä, niin kuin, että täällä ei kysellä, että täällä voi vaan mennä. Että se oli tosi paljon rennompaa se tekeminen ja niin kuin yleisökin pääsee siellä paljon lähemmäs niitä kuskeja ja kyllähän ne kuskitkin on niin kuin jotenkin rennompaa ja onhan se sellaista, kun niin kuin se rengasta vasten siellä niin kuin kisataan, niin onhan se hyvin erilaista, mutta oli mahtava kokemus ja tietenkin sitten, kun suomalainen on siellä mukana, niin sehän on niin kuin tosi hienoa. Niin kuin, ja jotenkin kaikki oli niin super innoissaan niin kuin Kimistä siellä ja se niiden tiimi, Trackhouse, niin kuin hieno se niiden systeemi, että ne tuo siihen yhteen autoon, tai se ajatusmalli, että siihen yhteen autoon tuodaan aina vierailevia kuljettajia ja niin kuin mahtavaa, toivottavasti saadaan jatkoa. Että nythän Kimi oli sitten toisenkin kisan ajamassa, mutta siellä me ei valitettavasti oltu paikan päällä, mutta se on hienoa kyllä. Ja kyllä NASCAR on niin kuin makea. Mä tykkään sitä jenkkien tyylistä tehdä noita urheilutapahtumia. Kyllä. On se sitten NFL-pelissä ollut, tai sitten me käytiin Niklaksen kanssa Phoenixissa katsomassa Nitro Rallycrossia pari vuotta sitten. Lähdettiin vaan viikoksi sinne ja mennäänpä katsomaan, minkälaista toi on. Ja siellä tietysti rallycrossissa kaikki on niinku pienempää ja sieltä se glamour on niinku riisuttu jo kauan aikaa sitten pois, mutta just se, että ne kaikki tiimit ja yleisö ja kaikki on niinku silleen tietyllä tavalla lähekkäin ja ei siellä mitään rajoja. Välillä sinne varikkopilttuun se, missä mekin istuttiin ja juotiin jotain jaffaa, niin tulee joku UFC-tähti tai joku muu tämmöinen näin morjestelemaan. Ja että ne on niinku tosi paljon, niin se porukka vaan pyörii ja hengaa siellä. Kyllä, ja sitten tavallaan niin just vaikka NASCARissakin, niin ei siellä ole, niin kuin, siellä ei ole sitä glamouria oikeastaan ollenkaan. Että sehän on niin kuin makea siellä, ihmiset tulee sinne niin kuin omien asuntoautojen campingia ja ne pistää barbecuet sinne pystyyn ja siellä vietetään koko viikonloppu ja se on sellaista kämppärielämää, mikä on niin kuin tosi jotenkin viehättävää sekin, niin kuin hyvin erilaista, että niin kuin, ja kuskitkin asuu siellä niin kuin motorhomeissa siellä ja ei ne niin kuin lähde mihinkään hotelleihin, eikä se nyt ole mitään, no on siellä hotelleja tietenkin silläkin alueella, mutta tavallaan, että ne jää sinne motorhomeen asuun ja siellä on niin kuin semmoinen racing-meininki, että kyllä se oli tosi makea sitten elokuinen niin kuin viikonloppu, niin olihan se tosi hieno kokemus. Joo, jenkit osaa kyllä tuon penkkiurheilu. Kyllä. Hienosti. Kyllä. Ja hyvällä fiiliksellä jengi koko ajan siellä, niin on se hienoa. Hei, sä oot älyttömän kokenut matkustaja, kun sä oot matkustanut lentoemännän työssä ja sitten tässä toimittajatyössä. Paljon sulla tulee matkapäiviä enimmillään vuodessa? Nyt tulee vähän vähemmän, kuin kaikki kisoihin mennä paikan päälle, mutta puhutaan sadoista. Joo, kuitenkin. Siis 200 tulee niin kuin silloin, kun on kiertänyt kaikki. Ja sitten jos on sattunut olemaan vielä jotain muita reissuja, niin kuin esimerkiksi just tämä NASCAR-reissu, sillä vuodella taisi tulla 200 päivää. Niin kuin että 3 tärkeintä asiaa, että jaksaa matkustaa tolleen ja pysyy vireessä ja työkykyisenä. Mitä sä nostasit? Niin kuin, mikä on sulle 3 tärkeintä juttua? Treenaamisessa sanoit jo, sä harrastat liikuntaa käytännössä ihan sama, missä sä oot, niin jossain muodossa aina. No treenaaminen on se, niin kuin mikä musta. Sitten se, että syö niin kuin, ja juo hyvin niin kuin, tavallaan ja terveellisesti. Että jos lentomatkat vaan dokaa, niin voi olla. Että mulla on itselläni itse asiassa semmoinen, että mä saatan joskus ottaa kotimatkalla lasin champagnea, mutta muuten mä niin kuin, en juo oikeastaan koneessa ikinä, koska se jotenkin koneessa vielä niin kuin se nestehukka on niin kova muutenkin ja sitten jos juo alkoholiin, niin sitten se tulee vielä niin kuin moninkertaisemmaksi ja mulla on aina siis itsellä, että vaikka koneestakin saattaa saada vesipullo, niin mulla on aina ainakin 2,5 litraa vesipulloa mukana, mihin mä toiseen laitan aina elektrolyytti, niin kuin tällaisen pussin. Ja se on mulle, että lennon aikana vähintään ne pitää pitkällä lennolla juoda. Ja sitten semmoinen, jos kaukolennolla menee, niin että pystyy vähän
jo miettii etukäteen sitä nukkumista, Joo. niin se auttaa niin kuin ehkä siihen, että mä oon onnekas siinä, että mä harvoin kärsin aikaeroväsymyksestä. Mä osaan nukkua ihan missä vaan, milloin vaan, ja toisaalta pärjään aika pienilläkin unilla. Niin mulla on niin kuin, mä en muista, milloin mä olisin kärsinyt viimeksi aikaeroväsymystä, mutta tavallaan mitä kuljettajien valmentajat ja mitä säkin ehkä sanot niin kuin valmentajana, on se, että jos sä meet vaikka Australiaan, niin pikkuhiljaa jo ruvetaan elämään sen maan ajassa. Joo, siis varsinkin jos mennään niin kuin toiselle puolelle maapalloa silleen, että mennään vaikka 9 aikavyöhykkeen yli, niin se on niin kuin itsestään selvä. Kyllä. Eikö se ollut Aki Hintsa, kun käytti joskus tämmöistä nyrkkisääntöä, että se on niin kuin tunti tai päivä per tunti, Kyllä, kun on aikaero. Jos on 7 tunnin aikaero, niin siinä menee 7 päivää. Kyllä. Niin kuin tottua täysin siihen. Kyllä. Niin sitä pystyy justiinsa ennakoimalla niin kuin lyhentämään tosi paljon sitä tottumisaikaa. Kyllä, kyllä. Ja näin. Ja just se, että jos koneessa pystyy nukkuun ja ajoittaa, miettii etukäteen sitä, että milloin menee nukkuun, milloin pysyy valveilla, eikä Kyllä. vaan mene silleen flown mukana. Nimenomaan. Siihen kun tintaa muutaman kiisselin vielä koneessa päälle ja tulee valvottua, cocktail on selvä. Niin, tulee valvottua, vaikka ei pitänyt, tai tulee nukuttua, vaikka ei pitänyt, Just niin. Sitten Kyllä. yhtäkkiä huomaakin, että mekin mentiin Hongkongin kisoihin viime marraskuussa, niin se meni silleen, että me tultiin sinne paikalle kello 19 illalla paikallista aikaa. Niin siinä kun oot nukkunut siitä pitkästä lennosta sen 8 tuntia, kohta pitäisi mennä nukkumaan, niin jos ei sua nukuta ollenkaan siinä kohtaa, niin sulla on käytännössä koko sen tulevan kisaviikon loppuun jo rytmi sekaisin. Että sitä ei siinä kohtaa pysty enää kääntämään. Kyllä. Joo, nimenomaan toi just, ja sitten tavallaan myös niinku ruokailun ajattaminen, että jos sä lähdet johonkin niinku semmoiseen paikkaan, että sä oot vaikka kotona just syönyt, niin sit aina ei tarvitse lentokoneessa syödä, vaikka ruokaa tarjotaan. Niin. Vaikka se on vähän semmoinen ajanvietekin se, että kun ei ole mitään tekemistä. Niin mä monesti saatan käydä, vaikka jos mä ajattelen, niin kuin, että okei, että kun me laskeudutaan sitten, niin kuin, että mä lasken vähän silleen just nimenomaan, että se unirytmi siirtyisi siinä. Että sitten mä saatan käydä just heti vaikka koneessa nukkumaan, jos se vaatii niin kuin sitä, että siellä paikan päällä on yö vaikka. Niin mä käyn heti nukkumaan, sitten mä saatan herätä niin kuin aikaisemmin ja sitten katsoa vaikka leffaa joskus, jos on, mä oon onnekas, että mulla on tuttuja lentoemäntiä siellä monesti töissä, jos mennään Finnairin koneella, niin mä saatan sanoa, pystyy upgradeamaan. Niin, ja sit mä aina pyydän, että anteeksi, mä en halua olla hankala, mutta jos mä nukkuisin eka, voiko mä saada mun ruoaa vasta sit, kun mä herään? Joo. Niin nyt mua varmaan kaikki entiset kollegat inhoa, kun mä sanon näin, koska siellä on kohta kaikki, että anteeksi, nukkuisin kaikki ensin, jos ei sitten. Mutta niin sit sekin auttaa. Niin kuin, mä taas on se asiakas, joka kysyy siltä lentoemännältä aina, että hei, jos jää yhtään annosta yli niin mä voisin sansata. Joo, eikä mitään yli. Jees. Hei, mitä Mervi tekee lähitulevaisuudessa? Apua. Mä oon aika semmoinen hetkessä eläjä ja mä ihailen ihmisiä, jotka pystyy ajattelemaan jotenkin elämänsä sykleissä ja asettaa tavoitteita, että 5 vuoden päästä mä haluan olla tuolla ja kun mä teen nämä jutut, niin mä oon siellä. Mä oon semmoinen, että kaikki mun elämässä oikeastaan on tullut silleen pyytämättä ja yllättäen, ja mä oon uskaltanut sitten tarttua niihin mahdollisuuksiin, että on se sitten ollut se, että mä oon lähtenyt tekemään Formula 1-lähetyksiä, tai että mä ylipäänsä aloin silloin urheiluankkuriksi, tai vaikka, no se märskyyn menokin, niin kaikki on vähän niin kuin tullut sille, että okei, nyt mulla on valinnan paikka, tartunko, en tartun, ja sitten on tullut, se on aina, mä oon ollut onnekas, että suurin osa on vienyt aina sellaisiin mukaviin juttuihin, ja että mä oon tosi huono suunnittelemaan, mutta tämä vuosi ainakin tehdään formuloita vielä ihan täysillä. Sitten mä teen aika paljon myös niin kuin oman firman kautta tällaisia yrityksille erilaisten tilaisuuksien ja seminaarien juontoja ja paneeleiden vetämistä ja tämmöistä. Ja se on niin kuin se mun, mutta toivottavasti saan jatkaa samalla lailla urheiluharrastusteni parissa terveenä, eikä tulisi mitään loukkaantumisia, kun pitkä aikaa ei ole ollut mitään. Niin. Ja elää tällaista aika tavallista, mutta hyvää elämää. Joko olette saanut sen kesämökin hommattua sieltä Loviisasta? Ei vielä, se on unelma. No siinä on se projekti, mihin sun pitää sitten suuntautua. Elikkä juontajaa kautta, hostia kautta paneelikeskusteluun tai kaalan tai mihin tahansa yritystapahtumaan, niin mervikallio.fi. Joo, sieltä löytyy. Joo, kyllä, sieltä löytyy yhteystiedot ja sitten niin Instagramista @mervikallio niin seurantaa. Kyllä, ja sieltä voi seurata sun sporttisen elämän vaiheita. Kyllä.
Ja muistakaa, että kaikki se, mitä on Instagramissa, niin se ei ole pelkästään se elämä. Elämässä on myös muuta kuin kasvohoitoa ja sporttia ja Formula 1. Hei, aivan mahtavaa, että pääsit tulemaan. Kiitos. Kiitos, Tämä oli todella mukava keskustelu. Oli kiva jutella sun kanssa. Kiitos paljon. Kiitos, että kuuntelit tämän jakson. Nyt sun seuraava operaatio on se, että otat meidän Insta-tili seurantaan ja tilaat meidän YouTube-kanavan, niin kuulet ensimmäisesti joukossa meidän tulevista jaksoista ja mielenkiintoista vieraista. Se on moro.